TUVAssa, eli tutkintokoulutukseen valmentavassa koulutuksessa, voit tutustua lukio-opintoihin ja ammatillisiin opintoihin. Osaossa painotuksena ovat ammatilliset opinnot. TUVA-koulutus kestää 38 viikkoa, mutta siihen voi osallistua lyhyemmänkin ajan, jos sopiva jatkopolku löytyy. Mä tulin TUVAlle, koska mä en päässyt sinne, mihin mä halusin yhteishaussa, ja mä tulin nostaa numeroita. Mä tulin TUVAlle, koska haluan korottaa arvosanoja, että pääsen Raksalle opiskelemaan. No siis, mähän tulin TUVAlle sen takia, kun lukio oikein napannut mulla. Ja TUVA on semmonen paikka, jossa etitään niin sun kiinnostuksen kohteet ja vahvuudet. Joo, koska haluan parantaa minun suomen ja matemaattikan taitojani. Mä tulin TUVAlle, koska mä en vielä tiennyt, mitä mä haluan tulevaisuudessa tehdä. TUVAn opiskelijat tutustuvat eri ammattialojen opiskeluun ja ammatillisiin oppilaitoksiin. Tutustua voit myös lukio-opintoihin. Opintojen aikana harjoitellaan opiskelussa tarvittavia taitoja, kuten vuorovaikutustaitoja, tekstitaitoja ja digitaitoja. Hei pojat, tänään meillä on aiheena oma asuntoon muuttaminen ja mietitään vähän vuokra-asumisen ja omistusasumisen hyviä ja huonoja puolia. Hei Topi, mitä mieltä sä oot? Onko vuokra- vai omistusasunto parempi vaihtoehto? Omistusasunto. TUVA-opintojen aikana on oppinut sen, että oma vastuu on tosi isossa roolissa ja itse voi myös vaikuttaa siihen opintojen sisältöön tosi paljon. Se täällä on ollut mukavaa ja yllättävääkin, että täällä on tosi rento meininki. Opettajat on ollut kyllä tosi mukavia, että heiltä saa kyllä heti apua, jos tarvii. Kaikilla on niin hyvä meininki ja kaikki tulee toistensa kanssa toimeen. TUVAn aikana pohditaan hyvinvointiin liittyviä asioita. Harjoittelemme yhdessä suunnitelmallisuutta, ajanhallintaa ja elämäntaitoja, kuten liikuntaa ja terveellisen ruoan laittamista. Moni opiskelija myös korottaa peruskoulun arvosanoja. Arvosanoja korottamalla parannat mahdollisuuksiasi päästä jatko-opintoihin. Lisäksi voit opiskella ammatillisen koulutuksen yhteisiä tutkinnon osia, eli YTOja. Nämä opinnot siirtyvät suoraan tulevaan tutkintoosi. Työelämässä oppiminen on iso osa ammatillisia opintoja. TUVAan kuuluu myös työelämässä oppimista. TUVAssa harjoitellaan ryhmätyötaitoja, vastuullisuutta ja avoimuutta, joita tarvitset myös työelämässä. Täällä TUVAlla me ollaan käyty työharjoittelussa ja opittu työelämäsääntöjä. Yllätyn kyllä tosi paljon siitä, että täällä käydään paljon eri tapahtumissa ja tutustumassa eri aloihin ja työpaikkoihin. Sekä sulle annetaan paljon mahdollisuuksia. Esimerkiksi itse suoritin tuon hygieniabassin, josta on paljon hyötyä jatkossakin. TUVAssa voit vahvistaa suomen kielen taitoasi ammatillisia opintoja varten. Harjoittelet kommunikointia puhumalla ja kirjoittamalla sekä luet erilaisia tekstejä monipuolisesti. Minä olen oppinut uusia sanoja, puhekielin puhumista, matematiikkaa ja myös joskus me opimme jotain Suomen historiasta tai kulttuurista. En tiedä vielä, mitä tulevaisuudessa haluan tehdä, mutta sitä mä oon tällä TUVAlla selvittämässä. Mä oon hakenut yhteishaussa Raksalle ja toivon mukaan pääsen sinne opiskelemaan. Mun jatkosuunnitelma on hakea opiskelemaan matkailu- tai ravintola-alalle. Olen hakenut ammattikoulu. Jos hyväksytty, minä menen siihen, mutta jos hylätty, minä haluan jatkaa tällä TUVAlla. Itse jatkan vielä opiskelua TUVAlla ja täällähän mulla on aikaa ja mahdollisuuksia löytää se oma juttu ja uskon kyllä, että se löytyy. Osa on. Kaikki on mahdollista.